Jaha, samara porukalle tuli probleemia vissiinkin. Sitten olisi vähän pitempi rykäisy kuin äsken. Aika paljonkin piti. Kolmin kerta. Niin, kolmekertainen pätkä. No niin. Joo, toivottavasti nyt menisi nuotti paremmin jakeluun. Äsken oli kyllä muutaman paikka semmonen, että ei tuota tarttunut kyllä kovalevylle. Joo. Se on sitä vähän semmoista reenin puutetta. Lekti ottaa pois. Joo. Kaksi kasi on tuo sininen Subaru. Onkohan se jäänyt jostain tuolta välistä? Vai miten nämä numerot? Tuohan on 36 meidän eessä ja... Niin se on. Sitä puuttuu niinku numerota hitokseen. En tiedä. Jos siinä on käynyt joku... Aikamoista hakkuutusta on kyllä tuo alaka. Oo. Joo. Taas rupee uudestaan jännittämään, kun on pitkä tauko tuossa ootella. Niin. Mutta jospa se siitä. Kyllä se varo. Polttoainen pumppu on. Se on tuo flektikin laitettava. Joo. Sano, kun on 10 sekuntia. Pitkä pätkä. Joo. 10 sekuntia. Tässä on tuttu mies taas. Puoli minuutti. Eli tosta lähetään vasen täys yli. 10. Vasen täys yli, 130. Vasen täys ylös, jatkuu nyppy, vasen täys.
Ja oikee nopee, 30, nyppy keskeltä alas, 100, oikee täys, 30, oikee täys, 50, vasen nopee, yli, jatkuu, vasen täys. Mikä tää on? Kolmio. 80, vasen nopee, 100, vasen nopee, jatkuu, vasen täys, 150, oikee K, toistan, oikee K, tästä. Eikä ole. Vittu. Koivujen kohdalta oikee K. Siinä. 50. Vasen nopee ylös ja oikee eri. Aukee. Vasen nopee ylös ja oikee eri. Aukee. Rauhoita vähän. 80. Oikee nopee. 50. Vasen nopee ja oikee nopee. Ja vasen täys. 70. Vasen täys. 80. Oikee nopee ylös. Ja vasen täys. Ja oikee täys. 30. Vasen täys. 50. Vasen täys jatkuu yli. Jatkuu, vasen täys. 80, oikee täys ja vasen täys. Ja oikee täys ja vasen täys alas. 50, oikee täys ja vasen nopee ylös. Vasen nopee ylös on tämä. Ja oikee täys, 120, oikee täys ja vasen täys pitkä. 100. Oikee täys. 50. Oikee nopee. Tämä oikee nopee ja vasen täys. 150. Vasen täys. Pitkä. 80. Oikee nopee ja vasen täys. 50. Oikee täys ylös. 150. Oikee täys yli keventää. Toistan, oikee täys yli keventää. Jatkuu oikee täys. Ja vasen täys. 150. Oikee täys. 200. Vitsi mitä härvää. Nyppy jatkuu, vasen täys. 150. Oikee nopee, jatkuu vasen täys. Toistan, oikee nopee, jatkuu vasen täys ja oikee täys alas. Ja vasen täys. 30, oikee täys ja vasen nopee. Tämä vasen nopee, 150. Vasen täys ja oikee nopee. Toistan, vasen nopee, oikee nopee tämä. 50, oikee nopee, pitkä aukee. 60, oikee nopee alas. Ja vasen nopee. 180. Joo, 180, nyppy vasen täys. 250. Huomio, oikein täys. 40, vasen tiukka risteys. Huomio, oikein täys. 40, vasen tiukka risteys. 100. Vittu, käänny, käänny. Oikee täys. Ja vasen täys. 60. Vasen täys ja oikee täys. Ja vasen täys. 50. Oikee täys. 100. Huomio. Oikee täys ja vasen eri. Jatkuu vasen eri. Vasen eri, jatkuu vasen eri. 50. Oikee täys. 50. Vasen nopee alas. Toistan, vasen nopee alas. 60. Oikee K hämää. Ja vasen täys. 60. Tämä hämää. 60. Oikee täys ja vasen täys.
Ja oikee täys. Ja vasen nopee. Tämä vasen nopee. Ja oikee nopee. 50. Oikee nopee ja vasen nopee suoraksi. 100. Oikee täys ja vasen nopee yli. 80. Oikee nopee ja vasen täys. Lopussa nyppy. Hienosti. 50. Vasen nopee alas. 100. Nyppy jatkuu oikein nopee yli. Ja vasen täys yli. Oikein nopee yli on tämä. Ja vasen täys. 50. Oikein nopee. Ja vasen täys. 80. Vasen täys. 100. Oikein nopee ahdas. Toistan. Oikein nopee ahdas. 150. Oikein nopee. 100. Vasen täys. 160. Vasen nopee. Hämää. Ja oikein nopee. 50. Vasen nopee. Ja oikein nopee. 120. Vasen täys. Ja oikein nopee. 30. Vasen täys. Ja oikein täys. Ja vasen täys alas. 30. Oikein täys pitkä. 80. Oikein täys suoraksi. 120. Huomio. Oikein täys ja vasen eri. Huomio. Oikein täys ja vasen eri. Ja oikein täys pitkä. 70. Nyppy jatkuu. Vasen täys. 30. Vasen täys. 60. Oikein täys ja vasen täys lopussa yli. 80. Nyppy jatkuu. Vasen täys. Ja oikein nopee alas. Toistan. Oikein nopee alas. 80. Oikein nopee yli. Oikein nopee yli. 100. Vasen nopee. 100. Oikein nopee aukee. 50. Nyppy heittää. Vasen nopee. Nyppy heittää. Vasen nopee. 50. Oikein täys yli. 50. Vasen täys. 50. Nyppy jatkuu. Vasen nopee. Lopussa yli. Toistan. Nyppy jatkuu. Vasen nopee. Lopussa yli. 60. Nyppy jatkuu. Oikein täys ja vasen täys. 50. Nyppy jatkuu. Vasen täys. Alas. 130. Vasen täys yli. 50. Vasen täys. 80. Vasen täys ja oikea täys. 100. Nyppy keskeltä jatkuu. Vasen täys. 50. Oikea täys. Ja vasen täys kirraa nopeeksi. Vasen täys kirraa nopeeksi. Ja oikein nopee. 80. Vasen nopee ja oikein nopee. 120. Vasen täys. Yli. 100. Oikein täys kirraa nopeeksi. Toistan. Oikein täys kirraa nopeeksi. 50. Oikein nopee ja yli vasen nopee. Vasen nopee. 50. Oikein täys. Nyppy keskeltä. 80. Oikein täys ja vasen täys. 30. Oikein täys ja vasen täys pitkä. 150. Vittu jotain hajoo. Vittu! Nyppy jatkuu. Oikein täys.
100, nyppy jatkuu, vasen täys ja oikee täys, pitkä heittää. 80, vasen nopee ja oikee nopee. 50, vasen täys yli ja oikee täys. Vasen täys yli ja oikee täys. Ja vittu, tässä varmaan vasen täys yli. Ja oikein täys, maali. Maali. Jotain särkyy. Kartani särkyy, nyt huoltoon vaan. Siihen seis. Kartani, tuntuu ihan kartanilta. 3-7. Sellain suht rivakasti, kato enemmän huoltoaikaa kuin... Niin, vasemmalle. Vasen, joo.